No. Joo, sitten mennään. Jesus fuck. Ottakaa liskot nahkoa, niissä on armori. No, mulla on liskon nahka, mutta... Equip. Ah, joo, on. No, mä ekuppasin sen. Okei. Okay. VR. Okei. Okay. Ahaa. Mulla on hirveä jano. Voi itku. Meillä on vittu, kun... Tää niinku reissun pääpointti oli se vitun turtleselli. Kato, meidän selän takana, vittu öhtimöhti. Helvetti, painu vittuun. Painu vittuun! Älä, älä. Kato se... Kato yrittää... Se yrittää tota... Mennään vaan perutetaan, mut se... Niinku... Nyt on mulla hirveä jano. Voisko tuolessa olla se Bond? Mennään vaan, josta. Juu. Jesus fuck. No. Ei, Varis söi tota tyyppiä, mikä kuoli tuohon. Oikee. Tuleeko se vielä sieltä? Ei, se kääntyy. Joo, se lähtee. Se oli vaan silleen, pussis! Fucking asshole. Fuck out of here. Eikä tuolla on. Joo, nyt otetaan stamina. Juu, happee. Okei, pitää olla armori. Onko sulla, sulla mitään juomista? Pitäisikö mun juoda buusia, mutta se niinku kumminkin lovers energy. No, mä otan heti. Mennään nyt viinoin. Noin, no nyt mä oon... Joo, nyt mä oon juonut ainakin. Joo, pitää muistaa tosiaan toi... Että jos liskoi tulee vastaan. Jep, saadaan armoria. Niin. Eli vasemmalle sen mennään oikealle. Joo. Ne kilpparit tulee auringonlaskun aikana, kun ne menee yöllä takas mereen. Jos lintu tulee kädelle, niin se tarkoittaa, että sun kimppuun hyökätään kohta tai lähiaikoina. Mitä? Tuo makeen järki. Se on niinku semmonen, vähän niinku semmonen varoitus. Jep, sieltä. Joo. Kohta lentää kaikki tulee. Tuolla on muumien tunnari. Mee noin. Se ei kyllä ollu mun. Me shaman. Mä tarvittais yks vitun turtle selli. No, mennään sinne. Mä mulla loppu stamina. Siis tää on niinku sillain tää on vähän skidisti persettä, kun näitä örvelöitä on niinku... Ai. Mennään tänne veteen lähellä. Mennään vettä. Lisko. Miten kyrpä mä haluun tappaa sut, saatana? Mä haluun sun armoris. Okei, uidaan toisella puolella. Mehän voitais itseasiassa tähän niinku väliaikabeissiin, niin mehän voitais tallentaa mun mielestä. Joo. Siis tottakai, joo. Tallennetaan vaan. Haluatko se vielä pelata? Joo, moikka. Mä voin ottaa vähän hipaa tässä. Hehehe, lintu tulee kädellä. Morjesta Valtsuu 223. Oliko sä ajatella, kuinka kauan me striimattais? Kello on nyt 11 tällä hetkellä. Oi vittä. Toki 12 asti. Juosa sun tänne baselle. Mikä tää on? Aksatikku. Mikä toi on? Häh? No siis tossa on kaksi ihmisen päätä. Missä? No tossa oli tommonen pelätti. Aa. Olisiko tunti Fridayta törttiin jo? Pistetään. Tehänkö sillä lailla, että tallennetaan tähän? Ja sitten tota... Ja mä tallennan nyt tähän, noin. Monen sä menitkä huomenna? Yhteen. Ah, okei. Okay. Kyllä mä niinku tykästyin tähän, tää on ollut kivaa. Tää on kyllä ihan hauskaa jo.
Voiko sinne, niin kuin sinne meidän peissiin niin kuin mennä jotain tyyppejä silleen, niin kuin, Raidaa vai? että kun me ollaan niin kuin pois oltu pitkään. En mä tiedä, ehkä. Mun täytyy syödä, mun nälkä. Mulla ei mitään safketta. Kato vittu patukki, jes. Tai siis niinku, mulla on nälkä. Niinku videopelissä vai oikea elämä? Joo, oikeesti. Aa joo. Jos me nyt tunti nyt pelataan, niin kaikkihan se menee ja sitten voidaan tehdä. Vai no. Juosta nopeasti tuonne meidän kotipesälle. Onko tää kartta niinku aina saman näköinen ja kokonen vai randomisoituuko tää jotenkin nämä? Oletteko miettinyt, että pela? En oo kyllä sitä miettinyt. Mulla ei oo... Ui vittu! Apua! Yeah. Joo, mulla ei oo staminaa. Miku, kiitoksia followista. Okei, pää irti sitten sitä pitun keijolta. Okei, no miten se saa mukaan irti? Mä en tiedä, hakkaa kutakuinkin pään kohdalle esimerkiksi. Covered in blood, wash it for avoid infection. No niin, lähdetään nopeasti kili. Mihin sä nyt menet? Tänne no. Päin. Se oli viimeksi niitä vitun örvelöitä. Nyt pitää päästä lampeen pentikin. Stamina loppu. No okei. Okay. Onko ready? Joo. Tossa. Anteeksi, mä löin sua niin. Takanas, takanas, siinä! Mihin vittu se meni tossa? Aa. Olen vitun narkki. Juostaanko kilpaa kämpillä? Okei, sä juokset ja voi vitun pers läpi. Mä luulen, että sä oot tulossa. Juokse, juokse. Mä luulisin olevan pitkällä. Tuo on creepy just tätä niinku pimeän metän läpi. Jep. Loppuu stamina ihan just. En puhu sitä bändistä. Hoidetaan. Hoidetaan. Laitan vaan. Tumala on täynnä. No hivasta. Ei vittu, pudotus. Ei vittu. Juokse kidi. Laula röllin tunnari. Lää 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 lää. Kummonen kullin on tukehtunut isäs. Din, di, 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 di. Tässä tulee persereikä. Vaikka voili. Jep. Missä sä oot? Täällä. Mä olin siinä panikki, näin huidon sillä kirveellä. Mä palataan siemeniä. Hei, tässä on meidän lampi. Äkkiä tähän uimaan, pääsee pesään tuu. Tossakin on potta. Pakko juoda. Hei, se on sammakko. Täälläkin on kattiloita. Ei, mullakin on. Aivaa. Se korvaakin vaan ton. Jo olemassa olevan. No niin, juostaan pesällä. Tässä tulee hirmuinen rööki. Run kitty! Tuo kaikki nuo puitten varjot, niin miten sit jos siellä on seassa semmonen öttimötti? No, luonto hoitaa omansa. No ei siinä oikein muuta. Pakko hiljaa. Vittu kun täällä ei näe kunnolla mitään, ihan vitun paniikissa. Joo. Paniikissa. No niin, ja sitten mennään. Ei nyt kuulu, juokse, juokse! Ollaan ihan just siellä. Jep. Mä
äkkiä sytyttää. You are cold and wet. Hehe. No posta minä loppu. Tapas se! Missä se on? Apua, hyi, se meni jonnekin, en tiedä. Kuka kuiskas jotain? Tossa! Sä sytty palaan ton vitu homo. Joku kuiskas jotain, hei. Mä en tiedä. Täällä. Niinku jossain täällä. Mun täytyy... Täällä. Niinku täällä päin. Kuulis mä näin. Sori, mun täytyy nyt saada nuotio aikaisesti, kun muuten mun muna jäätyy. Loistava. No niin, nyt on vittu flameja. Kuuliks sä ton huudon? No tossa, mä en kuule sun ääntä sen tällä hetkellä. Mulla on joku tauti mun kädessä, hei. Joku, ei olekaan. Eikö se armori? Joo. Oi vittu. Mulla on joku tauti kädessä. Joku näytti ihan sellanen vitun täplikä. Lintu laskeutui just tohon niinku... Ei, apua! Apua! Mitä palaksä? Mennyt helvettiin, että sitä muhun tartuta. Vittu, yritätkö tämän polttaa oman miehen? Ei, mä nyt mä hajotin ton vitun telineen. Ei vittu, mulla on yksi tyhmä. Rakennetaan taas kans joku liaskakeppi. Mä poltan tän jäben. Aha, tuohon sä saat olla teidän megaliäkin tehtyä. Ei vittu, nyt pitää sitä hakata juslokkia. Poltetaan nää jäävät. Kato, kun ne palaa tää. Mä oon tekee nyt töitä, Kiri. Joo. Juhannusjuttu Facebookissa. Mä olin perhonen. On yks siisteintä ikinä. Ja perhana. Ota tästä lokkia kantoon. Noin mä saan laitettu noin kaikki noin. Yksi lokki tarvittais vielä jostain. Mä oon täällä missään levällään. Tässä. Rabbit. Taas sä palat. Mulla vettä se oikoon sun kanssas. Burn baby. Oho, katos tota liaskaa. Oho, kate. Vittu peura. On hyökkää. Mulla on nälkä. Siis in real life nälkä. Mulla on nälkä ja sitten spelis mulla on nälkä. Niin, no mä koitan mettäs tämmönen sapuskaa senkin pulla soros. Mulla on yksi tämmönen vitun kananjalka vai ketä? Chiki. Pystyn polttaa jalan, niinku oikeesti. No polta se. Mä enkä polta. Mä olen nälkäänä syöhyttä. Tässä on tää meidän vitun turtlesellin juttu. Tuli ihan surkeen näköinen. Niin no. Pitäis kerätä siihen sitä... Joo, sea water. Joo, joo. Ei sea water, vaan tota sadevettä. Okei. Onkohan meidän lampeen spaanannut kaloja? Mä. Tuu valasen, Kiri. Mitä? Mitä sanoit? Tuu valasen lampea. Pitäisikö siihen lammellekin tehdä joku tommonen... Mä tein tähän lammellekin semmosen tuota tuulen. Tuollaisen standing fire, niin sitten... Noin, tähän. Sitten tarvii vaan noin kiviä. Kaksi keppiä. Ai. Missä vitussa täällä on sammakko? Tästä mä saan kaksi keppiä heti.
Se ei kyllä valaista tätä lampea niinku yhtään. niin. Mä ajattelin, että vaan sit ympäristöä sitten. Miksi sulla on noin iso kyrpä? Koska mä oon homo. I like to eat pussy. Pystyykö tätä tököpuuta hakkaan enempää niinku paskaksi? Ei kai vissi. No, ei pysty. Ei kun hää. Tää on raccoon. Tämmönen vitun... Roskapanda. Ei se pääs karkuun! Roskapanda. Ei se pääs karkuun, voi vittu. No, oh, mä olisin olla just menossa. Jos kuolla. Meillä on basic idi. Siellä örveltää joku vitun örvelet. Missä? No kuuluu vaan se... Apua. Sitten me kuollaan tänne kiinni. Tää on kyllä mielenkiintoinen peli oikeesti. Tää on tämmönen semihassu. Mut joo, ois kyllä niinku kiva myös niinku ihmisiä ottaa mukaan. Se olisi kyllä siistiä, että oltais niinku silleen... Olis vähän semmosella isommalla porukalla. Sit kun lähtee jotain niinku hakeekin, niin... Se on niin ison työn takana sitten niinku selviytyä siitä. Niin, ja olis niinku paljon niinku semmonen turvallisempi fiilis sitten, kun lähtee. Jep. Noniin, mä tapoin pueran. Hei, mä teen nyt sen tun... Mä teen tähän kokon eteen sen semmosen... Mitä näillä luillakin tekee? Mä kasvatan tässä kokoneessa sitten jotakin. Tarvii vähän logei. No niin, mulla on tuo lihat sitten paistumassa kiinni. Joo, mulla alkaakin olla nälkä. Häh? Alkaakin olla nälkä. Jep. Mulla oli aloe veran siemeni. Mhm. Noniin, tuu hakeen pihviä, kidi. Ota. Mihin pystyt käyttää aloe veran crafti? Ei vittu, nyt kun meillä olisi toi... Nyt alkaa just sata ja meillä on vieläkään sitä vitun. Jep, se on nyt pihviä, kidi. Joo, mun täytyy käydä juomassa. Omaa urea. Missä se oli se... Oi! Oi, kato! Mitä? Kato, niitä on ympärillä täällä. En mä näe kuin yhä. Kato, sieltä se tulee. On siellä, sä tappelet siellä itse jonkun örkin kanssa. No niin, no mä otan tästä oman örkin. Muistat, hiiren oikealla pystyy blokkaamaan. Aja. Mä annan sen lyödä sua. Nyt vittu. Joo, ja mä käyn hakemaan ton ruumiin tuolta, mä poltan sen. Juu, todellakin vittu. Tää on ihan vitun iso nuotio, niin mä ainakin heitän tämän satanan kyrvän sinne. Noin, pala vitun paska. Yhtäkkiä nyt vaan niinku seisoo tossa ympärillä silleen. Jep. Pystynkö mä tekemään semmoista varotinta nyt, kun mulla on niin paljon kaikkea. Pala vitun keijo. Mulla on niin paljon kaikkea shittiä. Tää tyypillä on kyllä vittu koko ajan jano. Ei oo nälkä niinkään, mut jano on koko ajan. Täällä on sitten lihilaa vielä jos tarvii. Custom effigy. Tein semmosen. Ah, nyt alkaa tulee aamukin onneksi. Mä teetän sen tähän meidän mökin viereen tän effigy. Effigy. Sitten kivi.
Tää on kyllä, mä ajattelin, tää on kyllä kivaa tää vitun peli. Tää on kyllä aika hassua. Pitäisiköhän näistäkin pätkis tehdä settiä YouTubeen? Tai niinku laittaa no, viime. No vois kyllä. Mitä näillä luilla tekee? Näillä pystyy varmasti tekemään just niitä vitun pelottimia. Todennäköisesti. No käy niinku. Miten tää on tommosen vitun... Josko mikä palaa. Heitä vähän lehtiä tuohon päänuotioon. Tässä on tommonen... Ai kun me... No, molemmat saatiin syötyä siitä. Jep. Se on possun... Eiköhän? Peuran pää. Juu. Niin tosiaan. Mun täytyy käydä juomassa. Tää on ihan, siis tää on ihan mielenkiintoinen peli kyllä. Morjesta TK. Moro. No otais, tallennetaanko me tähän näin ja varataanko me peliä vai pelataanko me loppuaika tätä? Mulla se on ihan sama. Voidaan me tätäkin pelata kyllä. No kyllä mä tykkään tästäkin. Siis tää on... Mä tein, että se on tosi mukava viettää aikaa tällä. Jep. No mä tallennan pelin. Joo, mäkin voisin tuon tallentaa. Mun täytyy käydä vessassa ja... Host not responding. Okei, okay, mulla crashas peli. Oh-oh. Mä kerkäsin kyllä just tallentaa onneksi. Ja pääskö sä tänne takaisin? Onks sä siellä pelissä nyt vielä? Olen, sä näytät seisovan vielä tässä. Okei. Okay. What the fuck happened? Join game, pystynkö mä vetämään sitä kautta? Mikähän sen servun nimi oli? Mulla tuli lintu niinku käteen. Okei. Okay. Ja tarkoittaako se nyt sitten, että... Pystytkö sä niinku painaa tuota shiftiä ja tabia ja sitä, sieltä kautta niin jotenkin, että kutsu peliin tai jotain? Mennäs hetki. Liity peliin, kokeillaan. Hyvä pinviite loppi. Tässä on niinku cancel ja new. Mitä tapahtuu, jos mä painan? Ja mä kokeilen nyt vielä kerran. Pystytkö sä... Vai mitä vittuu? Miten tää niinku loadatte? Miten tähän loadataan, tietääks kukaan? Ei näy mitään. Joo, siis ei oo tarkoituskaan näkyä, koska niinku... Täällä säädetään tällä hetkellä. No pitäis kai tulla nyt sinne peliin. Ehkä. Okei. Okay. Sano jos et pääse, niin mä yritän kutsua sut. Tos mä niinku lukee starting client. Oo. No, katsotaan kuinka käy. Sitten varrota. Mhm. Jostain pelin tarkoitus on selviytyä. I'm hungry. Server timeout. Okei, okay, en oo kokeile kutsua mut sinne. Joo. Siis no, miksi tää on niinku tällaista vaikeeta sitten? Mutta tässä on you have been invited to lobby, persereikä, hinuri, matmarka, cancel, new tai continue. Et sä pystyt continuea, kun mä oon täällä sitten. Mä en pysty painamaan continue. No pitäisikö mun lähteä pois täältä? No kokeilla. Mä menin nyt tota main... Tallensitko sä? Joo, mä oon just tallensin ja main menussa. Toivottavasti pystyis niinku jatkaa. Jep. Paljon veik... Mitä? Hinuri, paljon veikkaat, että täällä on vakiokatsojia?
50. Olisi aika lähellä. Poistuuko sä sieltä? Poistu. Okei, eli multiplayer, host game, continue. Noniin. Johonkin saveen tää nyt kumminkin sitä jäi, niin katsotaan. Persereikä, hinuri. Joo. Joo. Raid loppu. Invite. Sitten lukee susta. Niin joo, nyt sen olisi voinut sitten niitä... Joo, niitä pystyy vielä tuolla sitten erikseen sitten tuohon samaan saveen niinku... Kutsu sitten ihmisiä sille, että pystyy nostamaan sitä henkilömäärää siihen. Joo. Mutta haiseeko siellä? Joo, mun täytyy käydä... Persööri. Mut joo, tosiaan 12 sitten lopetellaan. Mä katson enemmän YouTuben videoita. Joo. Ei se haittaa, kun se on ihan ok. No. Joo. No, kai siellä jotain. Onks tän niinku, jos mä otan... Okei. Voi teit ihmisiä, olette hasui. Ei täällä ketään on näköinen. Siis tuonne lentokoneeseen ei vissiin enää pääse niinku takaisin. Eiku toi oli niinku toi peräosa. Tossa. Hei, mitä vittua, täällä on joku kontti. Ei vittu, täällä on örkkejä. Auta kidi! No sä näet mut missä mä menen, kun sä kattelet ympärille. Sun ääntä se ei kuulu. Joo. Tuolla on joku laivakontti. Kuuluuko nyt? Kuuluu. Mulla on eler... Siis... Hetkonen, mä en nyt voi lähteä kyllä yhtään mihinkään. Tuus tänne. Aha. Niin ja nyt tuossa tuli lintu mun niinku sit tohon... Tuli lintu tohon mun... käteen. Tarkoittaako se, että niinku tänne on tulossa sitten? Ruukka. Mut kun mä tarvin energiaa. Siis tarvitsetko sä ruokaa? Mä tarvin siis niinku energiaa, helaa. Mistä... No siis mistä ruokaa. Mistä saa tota niinku energiaa? Mulla on aloe veraa mulla. Mä sanon, no eipä paljon lähtöä. No joo. Tossa on tommonen satana... Mä sitä vitun... Kanan, jes. Oo, sieltä tullaan. Jostain suunnasta. Niinkö näkyy? No ei näy vielä, mut kuuluu.
Mätkikö sä kaloja? Joo. Ai. Jossain kiljuttiin tossa just. No, mä menen kokkaamaan fisua. Joo, mene. Sinne jäi vielä puolelta fisua. Ei, mutta kun tuot tänne vaan. Voiko tässä missään niinku, tietääks kukaan, että voiko tässä saada niinku lääkettä vielä sitten mistään muualta silleen, niinku millä saa paljon niinku helaa? Kai sitä voi löytää. Jos sä käyt tiedä niinku... On kalaa. On kalaa. Siinä on lisää fisua. Joo. Mulla on ainakin helat itselläni täynnä kutakuinkin. Ai vittu, florea tosta vähän mukaan. Ai vittu, tähänkin kasvamaan tämmönen puu yhtäkkiä. No tota... Niin, tuolla olisi yksi laivakontti. Lähetäänkö me katsoa, mitä siellä on? Lähetään ihan just mennä hetki. Syödään nyt nuo kalat pois. Ainakin osa niistä. Mä ollaan kuin vanha pariskunta Sautila saarella. Joo joo, mut syödään ne kalat ensin. No, nyt käy tallentamassa sitten lähdetään. Onks sulla vielä se klubi? Ja niinku pimppiklubi. Oh. Noin, mä tallensin. Oota nyt muakin vihe. Odotan mä seuraan sitten sua, kun sä oot lähössä. Noni, palomaan jääs. Sä jäät yksin sinne kiinni. Hyvin vittu sä tuut sieltä jo. Muu poti sanot 6 tuntia 11 minuuttia. No niin, puoli tuntia jäljellä. On kyllä ollut mukavaa. Onko näin? Sori, Temalta. Siellä on laivakontti. No odotan nyt, kun siellä on jotain... Ois pitää vittu juoda. No tässä on matkalaukkuja. Kyllä täältä saa jotain. Nois. Siinä on tommonen... Lisko. Tapa se. It's dead. Mango kyyni. Ja toi on loppuun sitten ruokaa. Jep. Noniin, sitten laukkujen kimppu. Oh, mitä mä sain? Vaihto patukki. Snäkkiä. Oi vittu. Mahtavaa. Noita pitää säästellä sitten. Jep, mä sain viina.